catch 'em all. Meikäläisen nimi on RVM ja tänään me pelataan Ota tää pukaa hetken. Pukaako? Ei vielä. Saanko mä tätä pienemmäksi? Saanko? Heittä. Saanko mä tätä pienemmäksi? Saanko mä tätä pienemmäksi? Noniin. Eli tosiaan mä pelaan landx.io. Mä tuun rakee tässä ihan törkeästi. Joo, lähdetään pelaamaan. Noin, siitä saatiin ensin. Tosiaan tässä voi osua toisen kylkeen taas, niin se kuolee. Silleen tää on hauskaa, kun tässä osuu toisen kylkeen, niin se kuolee. Kylkeen osuu niinku ittenään, niin se kuolee. Se on toisinaan aika siistiä, mutta toisinaan silleen niinku aika rasittavaa. Tosiaan mun nimi on Don't Kill Me suomeksi, niin Moikka! Ai jaa, Eltsu tuli. Mut se varmaan lähtee pois. Ihan just. No mut... Moikka Eltsu. Ja sinne lähti. Sinne lähti Eltsu. Toisaalta ihan hyvä. Ja Illuminatin kuva. Tananananana. Miksi et sä tykkää sun veljestä? Aivan. Hei Hurhur Games. Tee vaan musta Illuminatin video, koska mulla ei oo mitään väliä. Koska mä oon jo Illuminati confirmed. Tananananana. Oisitte kuullut mitä toi Eltsu sanoo tuo. Pim pom. Siis sen nimi on Elmeri, niin sen takia se on Eltsu. Aika hyvä sitten tässä vasta tajus. Me pois! Ei niin. Se on lukossa. Se on lukossa se ovi. Boop, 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 boop. Ei mitään mitään. Noin. No on oikeesti aika hyvä tässä. Otatko? Älä jaksa, Eltsu, please. Iskee! Se tulee mun huoneeseen. Iskee! Mitä just äsken tapahtui? Ei mitään! Me pois. Mene pois. Minä vimpotin. Mene pois. Minä menen periaatteessa tekemään jotain. Minä kohta pukeen sit lähdetään sinne mummille. Ei tästä tuu mitään. Mene pois. Mene pois. Mene. Ei tässä jää. Mitä tää on? Joo, mä haluan tällaisen. Hei otas. Näytän teille yhden jutun.
tässä videolla. Eli mulla on ollut joskus tällä kakkipää 68 kanava. Joo. Ja muuten kun mun nimi on... No jos te tosta äsken näitte, niin mitä väliä. Kaikkihan sanoo oman nimensä YouTubessa. Ja nyt mä matkin niitä. Voi hemmetti. Mä sanoin kylläkin, että vitsi. Voi vitsi. Enkä sanonut mitään muuta. Mä en oikeesti sanonut mitään muuta. Esim. Mä en sanonut Illuminati. Haista sinä nyt, poika. Kyllä se haistaa. Ei, älä tee sitä. Se teki sen. Enää yksi yritys ja sit mä kyllä luovut. No. Onko mappi fullina vai? Map is full. No eikä oo. Ole nyt hiljaa ja mene pois. Te ette kuulu mitä just tuolla tapahtuu. Onneksi. Ja onneksi mä en nähnyt mitä siellä tapahtui, koska siellä tapahtui hirveitä. Ja sinä popykakka. Tyhmä. No niin, mennään tänne näin. Ei tässä pelissä ole mitään järkeä, tiesittekö? Ei mä oon listoilla, kattokaa. En oo enää. Kiva. Eiku. No niin, mä oon taas viidentenä. Tosta otetaan vähän. Tosta. Noin. Sitten otetaan tosta. Ai. Tää on hyvä. Nyt tää on hyvä tämä. Mikäliä onko? Mitäköhän tää on? Pystyykö tästä tehdä kolmion? Koska mä haluan tehdä kolmion. En tiedä miksi. Älä jaksa ärsyttää. Mene pois. Älä jaksa ärsyttää. Please. Joo. Hei sinä. Snap Ilor. Joku. Älä. Mä oon muuten ykkösenä täällä listalla. Hehe, mä oon ykkösellä. Eltsu, mä oon ykkösenä lista. Jee. Ja taas tää lakaa. En mä halua tätä videota. Mä haluan. No, en mä Häh? Mitä siellä tapahtuu? Okei. Ai, mun silmä, ai. Se kävi yllimässä mun kama. Ehkä tää video oli tässä kuitenkin. Se oli RVM, moikka!